Pienet ahvenet on kaikista helpoin nylkeä saksilla. Tällaiset pienet onkiahvenet menee hyvin ihan normaaleilla hyvillä saksilla. Leikataan ahvenen pää poikki tuosta evien takaa. Sitten seuraavaksi toi vatsanahka niin, että evät jää siihen hyvin mukaan. Sama tonne selkäpuolelle. Selkäpuolen leikkauksessa on tärkeää leikata tarpeeksi syvältä. Niin noi selkäpiikit jää siitä pois. Ja seuraavaksi napataan täältä nahasta kiinni saksen kulmalla ja vedetään taakse. Ja sama toiselle puolelle. Aika yksinkertainen tein. Eli leikataan tuosta evien takaa. Seuraavaksi se vatsa auki. Selkäevät tarpeeksi syvältä. Jolloin tästä selästä lähtee ihan kunnolla pala pois. Nahasta kiinni ja vedetään ja sama toiselle puolelle. No, savustettavalle ahvenelle avataan vatsa, työnnetään peräaukosta saksenkädet sisään ja varovasti sisäelimiä rikkomatta avataan. Avataan vatsa ihan tuonne päähän asti. Tältä yksilöltä löytyy komeat mädit. Otetaan ne tietysti talteen. Ja vedetään sormella sisuskalut pois ja huuhdellaan vatsa. Tämä on valmis savustuspönttöön. Ahvenen fileointi. Tehdään viilto evien taakse. Liuutetaan veistä selkäruodon mukaan. Sielläkin oli komeat mädit. Nämä vatsaruodot veitsen kärjellä varovasti pois. Pienen ahvenen kanssa tämä on vähän vaikeampaa kuin ison. Noin. Ja jos haluaa ottaa nahan pois, niin täältä peräpäästä lähdetään liuuttamaan nahkaa pitkin ja näin meillä on pannu valmis file. Perkuujätteet voi käyttää hyvin kalaliemen tekemiseen. Nyljettäviltä kaloilta otetaan pää ja nahat ja muilta kaloilta otetaan sitten mitä jäljellä jää. Sisuskaluja ei kannata liemeen pistää, mutta muuten voi käyttää koko kala, jolloin käytännössä ei jää kuin pieni määrä sisäelimiä käyttämättä. Eli 2 filettä, toinen rauhallisesti leikattu, toinen vähän hätäisemmin. Mätiä, se pitää pakastaa tai paistaa kypsäksi, ettei ennen syömistä. Savustuspönttöön menevä ahven ja 2 suoraa pannulle sopivaa pientä nyljettyä ahventa. Ne voi myös näppärästi pakastaa pienessä rasiassa ja käyttää myöhemmin.